Okei. Se oli jossain 3/4 siinä 4 tonnin jälkeen ja sitten se putoaa alle 30 se ylhäällä. Okei. Ei nyt vielä saa. Ne on ne saatanan säätöpalikat, mitkä siellä nyt varmaan. Niin. Ne tarvii keksiä. Joo. Vedetään vetoja. Meneekö tää nyt 6,5 vai? Uskon, että 300 ja sit vai. Ennakko tappaa momenttia pois lähtee. 830 täällä. 115 täällä. Ennätys. Ai ennakot heittelee nyt sit. Sehän on pirun lähellä siellä